Kasper, tulisitko sä mun mukaan kirpparille, niin mä voisin ostaa sullekin vähän uusia vaatteita. Eihän ne ole mitään uusia, jos ne on kirpputorilta. No joo, mutta ne on tietenkin hyvin pesty ennen kuin ne on tuotu sinne myyntiin. Sitä paitsi en mä halua mitään uusia vaatteita, kun mulla on tää hieno huppari. Tiesitkö sä, että tuo sun hupparikin on kirppikseltä? Itse asiassa melkein kaikki sun vaatteet on ostettu käytettynä. Noin sun uudet bokseritkin on ostettu käytettynä. No hyi himputti! Nyt mä pyydän, että jokainen, joka pitää itseään tyhmänä, nousee ylös. Mitä, eikö meidän luokassa tosiaan ole tyhmiä ihmisiä? Kasper nousi ylös. Kerropas meille, että pidätkö sä itseäsi tyhmänä? No en, mutta mua vaan säälitti, kun sä olit ainut, joka seisoo. Ope, et sä nyt mikään ihan idiootti ole. Miksi sä oot tyhmä? Ope, sano mua tyhmäks. Joo, istu vaan alasta. Eli tämän harjoituksen ideana oli osoittaa, että meidän luokassa ei ole tyhmiä ihmisiä. Äiti, voiko torakoita syödä? Hei, älä nyt viitti tollasia ruokapöydässä, kun menee ruokahalu. Kasper, mitä sä kysytkään silloin ruokapöydässä? Sä voit nyt kysyä. Ai, mulla enää mitään. Tai siis sun ruuas oli semmonen tän kokoinen torakka, mut sähän söit sen jo. Mitä? Hyi saamari, miksi et oo kertonut? Täällä Wikipediassa lukee näin, että torakat ulostavat ruokailupaikoilleen ja näin aiheuttavat ruoan pilaantumista ja vaarallisiakin tauteja ihmisille. Niiden on myös uskottu imevän ihmisten verta. Siis mä en halua kuulla enempää. Soitaks mä myrkytyskeskukseen? Kasper, nyt kerrot sille. Mikäs teidät tänne tällä kertaa tuo? Te käytte täällä aika usein. Ei tässä oo mitään ongelmaa. No kun tuo poika nielas meidän kotiavaimen noin kuukaus sitten, ja se ei oo vieläkään tullu ulos. Anteeksi, kuukaus sitten? Miks et oo aikaisemmin tullu? Me ollaan pärjätty ihan hyvin vara-avaimella. Niin, mutta olisahan se yksi ylimääräinen avain toki hyvä olla. Ei hyvää päivää. Tiesittekö te, että sammakko voi pidättää pissaansa 8 kuukautta? Jahas. Kyllä tuolla Kasperilla on viisaat vanhemmat, kun se tietää niin paljon kaikenlaista. No voi kiitos. Ei, kun mä vaan katon paljon YouTubea. En mä ois varmaan oppinut puhumaankaan ilman sitä. Höpö. Ei se oo kuin korkeintaan 1,5 tuntia päivässä puhelimella. Mun on muuten pakko kysyä sulta, että miksi sä lyöt mulle aina luurin korvaan, kun mä soitan sulle? Häh? En mä oo nähnyt mitään puheluita. Sori. Mä aina painan punaista, kun mä katon äitin puhelimesta tätä YouTubea. Anna palaa, rökitä se monsteri! Kasper, eikö me puhuttu siitä puhelimen käytöstä? Ne. Mä vaan katon, kun Lakko ja Herba pelaa Minecraftia. Siis mä en vaan ymmärrä, mikä siinä on ihmeellistä katsoa tuntikaupalla, kun jotkut tubettajat pelaa. Pelaisit pilvi vaikka ite niitä pelejä. Come on, katothan säkin aina jotain painonpudotusvideoita YouTubesta. Treenaisit mieluummin ite, niin saattaisit vaikka laihtua. Mistä sä tiedät, että mä oon kattonut semmosia? No niitähän nää sun videoehdotukset on täynnä. Lämpimästi tervetuloa tänne sunnuntaan Jumalan palvelukseen. Missä se Jumala muuten on? Kasper, enkö mä sanonut, ettei sitten mitään tyhmiä kysymyksiä? Höpsistä, ei ole tyhmiä kysymyksiä. Jumala on läsnä kaikki alla jokaisena hetkenä. Saatetaanko me olla nyt jossain Jumalan vatsalaukussa vai? Ei Jeesus, Kasper! Ethän lausu turhaa Herran nimeä. Voi anteeks kauheesti. Entä missä se pitkähiuksinen äijä, joka roikkuu siitä naulasta? Herramme Jeesus Kristus tarkkaan. Kailee meitä nyt tuolta taivaitten valtakunnasta. Äiti, voiks mä ajaa autoa? On sulla utelias poika. No mitä sä, Kasper, luulet? Eihän sulla yläs jalat polkimille. Eihän sulla käytänyt kädet alkoon ylähyllylle, mut silti sait sen pullon. Mistä se oikein puhuu? Oltiin ostamassa lahjaa yhdelle tuttavalle. Kasper, sä voit ajaa sitten, kun sä oot täysikäinen. Okei. Ja sit mä voin kans huutaa sille edessä olevalle autoilijalle, että nyt sitä vauhtia tai mä ajan sut ulos tieltä saamarin taulapää. Höpsistä, eikä kukaan nyt noin huuda.